Sunkaan kakkoseen. Siihen pikkumäkeen. Tuho, tunnin päästä pitäisi tulla lisää. Muutama junior. Joo. Mikä toi Matti? Matti olisi jäänyt nukkuun. Matias jäi kotiin nukkuun. Ei. Matiaskin tulee, ne tulee iltapäivällä. No, tää oli muistaakseni 120. Tää oli 120 tää. Hyvät. Ihan täysin, ei mitään ongelmia. Ekan ton, se olisi mennyt jo vaan niin isoihin mäkkiin, että se on mennyt 20 alkupuolella. Eikä Ollinen? Ei Olli, ei ollut mukana. Mikä on muovimäki? Muovimäki on toi, missä on muovit. Nyt on muovimäki. Puhuta. Sama mäki kuin talvella, mutta siinä on vaan mua. Noni, nouse seisomaan. Tää on vähän muu. Joo, mä laitan sen. Katsotko se on? Mä otan ne toiset. Joo, sä saat itse valita. Hei, ne lasit! Näytät sä Ollille merkki? Näytäpä vaalle peukkua. Tarkkana kuin polkkana, tarkkana kuin polkkana. Ja siis saa paljon pisteitä ja saa uuden ennätyksen ja lentää pitkälle hyppyrin keulalta. Saanko Olli metsä vaan kakkos? Toi on hyvä hissi. No, nyt on kyllä loistava hissi saa. Hyvä. Monta huut! Sehän meni hienosti. Hyvä leiri.
Ootko ensimmäistä kertaa? Miltä tuntuu? Hyvä taito!
Loistavaa! Koko ajan pietyssä. Hyvä! Pelatteko yhtään? Ei. Eikö? Ei. Mennäänkö uudestaan? Joo, mennään. Okei. Auton sinne penkin alle. Joo, se on. Hyvä. Mutta tuutko kokeile nyt ottaa? Joo, mennään. Hyvä. Mitä tuo? Tuot meni vähän enemmän kykkyä. Vähän enemmän kylävalmennuksia. Vähän myöhempää mennistä. Ei kauhean kuulua. Haluatko hypätä tossa? Hyppääpä tässä. Sitten tästä ponnistetaan jalat suoraksi. Kokeilepa vähän, että jalat on suorana. Voitte kokeilla ihan tälleen hypätä. Ihan normaali tästä. Ja jalat suoraksi. Kokeilepa. Jalat suoraksi. Noin, just. Just noin. Tule jalata. Nyt oli paljon parempi. Jaostuminen.